Masaradion toimitukseen on saapunut Millennium BS500 nimiset kaiutin jalat. Ja nämä kaiuttimet tässä tulisi näiden päälle. Näitä voi ilmeisesti käyttää lattialla sekä pöydällä, mutta se on sitten taas makukysymys. Ja paketituksen hoitaja toimitti meille posti Saksasta sekä Suomesta ja tämä on tilattu Thomannilta. Eli jos olet ostamassa, niin 58€ on tämä setti. Katsotaan, mitä täältä oikein löytyy. Nämä tulevat uuteen studioon ensi viikolla käyttöön. Tässähän tämä on ja tästä vaan sitten katsotaan itse jalat. Suoja pois ja... Ahaa, no nää on aika isot pöydälle. Ei näitä oikein pöydälle voi laittaa, koska nää on niin isot. Mutta tämmöset on nämä putket tässä. Nämä on säädettävät putket. Näin. Toinen täältä. Tulees nyt vaan. Ah, se ei tullutkaan. No, sit otetaan nää itse jalat. Nämähän painaa eniten. Se on jossain kiinni. Kaikki kerralla. Oi oi. Oi oi. Toinen jalka. Näin oi. Jalka. No joo, jalat nämä on kaikki. Sit vaan tästä. Elikkä, no näin isot nää. Et kyllä näissä saa vähän aikaa olla. Sitten vaan. Ihan tuoksuu uudelta. Vähän niinku ilo tuli raketti. En tiedä mistä tuo tuli mieleen. Jahas, täällä on kai ennäköistä muutakin vielä. Toinen, aha, täällä on ruuveja, iso. Säkillinen ruuveja. Ja 58€ tosiaan tämän hinta. Tämän paketin, mut jos tilaat, niin se on noin 60€, riippuu vähän minne. Vähän tulee ruuti. Ruuti haisee, että onko tää Kiina. Täällä on jotain hiekkaa, täällä on näköjään täällä pussissa. Onko se sitten ruutia se hiekka vai mikä? Ruuti haisee. Sitten on joku tämmönen. Mikäs tää on? Tää painaa aika paljon. Mikä tää on? Eikö tää on tää alustat? Tietysti. Mä ajattelin, että mä oon saanut jonkun Applen kaupan päälle. On mahtavaa. Ei, nää on itse kaiutin, mihin nää kajarit tulee. Eli niitten alustat on tässä. Taas tosta. Raukaahan nää on ja täyttä rautaa. Laatukamaa. Laatua. Niin sanotusti. Elikkä siellä on näköjään vielä tarrat. Tämmöstä. Peltiä. Ja suojat on tässä. 4 suojaa. Ei oo. Näin. You know what?